Katos. Huistaake! Kuka? Niin! Mitä? Oi. Kato tonne eteenpäin. Aa. Joo. Eihän me tota päätä vasta yritetä. Ai, sulla on skorpioni messissä, kato. Joo, se on kesyskorpioni. Mistä tässä nukkuu? Siinä se on Antsu, mä yritän ottaa Antsusta ja skorpionista kuvaa. Aa, niin sulla on tämmönen mukana. Se on, no, se on lemmikki. Onko se vähän pienen kokoinen vielä? Ehkä se kasvaa siitä. Millä levelillä se on? Se on nolla vielä. Aa. Pitäisikö sille antaa tästä jotain harjoitusmaaleja? Joo, eiköhän se tässä tule harjoitusta. Sille vaan tarvitsisi nyt ruokaa pistää. Ei sulla olisi ihmislihaa. Ei tullut mukaan. Abysmal fleshia. Mulla ei ole mitään lihaa. Putrid meat. Okei. Okay. Ano, mitä mä mietin on se, että jos mä laitan tohon homein tähän paikkaan. Joo. Niin mä joka kerta juoksemaan tonne. Mun pitäis tappaa näistä itteni. Ehkä mun... Joo, ehkä mä vaan tapaan itteni sitten. Ehkä mun pitäis tehdä siis mulla on, ne viivereiden mulla on tässä piste lähemmäs. Omi. Joo, mut siis... Ei tarvi. Tää on ihan hyvä tässä. Ei tähän oo kauan kestä niinku juostakaan. Mm. Mut siis... Silleen... Joo, jos haluaa nopeesti, niin tää on tietysti... joku juttu tai sänky tai joku kannattaa tähän sitten jättää, kun... Sit pääsee heti tähän fast traveliin. Oliko se set home se... Paikka. Joo, kautta joo. Viiva. Yes. Eli mihin no. Mennään? Elikkä rannikolle. Mihin oltiin muuten menossa sitten? Oliko se sinne sun Sunken Cityin, eli Bay niin, of sinne, Hulks? Okay. Alright. Paljonkohan joutuu maksamaan? Joutuukohan Scorpionille ostaa lastenlipu? Mm-hmm. Niin passassa menee muuten kuin... Fast travel. Ah, niin tää oli se mikä siinä videossa oli tää paikka. Mä en uskalla kiintyä tuon skorpioon niinku... No, ne followerit aika nopeesti kuolee. Joo, ne kuolee aika nopeesti. Oikee sees... Kyllä. Paljonko kun te lähette tälleen niinku uudelle seikkailulle ja on oletettavasti mukana vaan tärkeimmät kamat, niin kuinka täynnä teidän inventaario on? No, kuinka paljon painaa? Mulla on 96% täynnä. 48. Miksi mulla on noin? Mitä mä oon saanut mun... Hetkinen! Mitä? Miksi mulla on inventorissa jotain... Light Stygian Skirt ja Light Stygian Chest Guard ja Steel Long Sword? Miksi mulla on tämmösiä mun... Mistä mä tommoset nappasin oikein? Se juuri on. No. Mä voisin ehkä sillain semmosen alustavan petrolin pistää tähän. Joo, mäkin laitan. Mä nyljen tän ja pukeudun tosiaan apinaa. Eiku täältä sai furria eikä haidia. Oliks mulla on kaksi petrollia valmiiksi? Mulla on tota muuten sit haidia, jos... Oho, mulla on vähän liikaa. Joo, mulla on kaksi petrollia varmuudeksi. Joo, mulla on 41 haidia. No. Vois spämmätä niitä sitten. Ready. Jaa. Nytkö puhutaan tälle veneelle? Sit vaan lähetään tänne. Jossain se piti painaa se joku... Ei. Oho. Tää onkin aika maaginen paikka. Pitää laittaa muuten kypärä päähän tosiaan, että... Wow. Noniin. Tää on tämmönen saari. Tää on tämmönen saari, joo. Aika hieno.
Ilmeisesti tämmösiä taskuulottuvuuksia löytyy tästä enemmänkin. Mm. Aha. Okei, meidän pitäis... Wow, tää on superkirkasta vettä. Mitä sä teet? No mä menin uimaan. No niinpä tietysti. Me tullaan nyt ridiimaan tää. Wow! Tulkaa tekin uimaan. Missä sä oot? No uimassa. Laiturin päässä, okei. Okay. Täällä on joku, täällä on joku boksi. Täällä on tosi kirkasta vettä. Tää on ihan kuin joku tämmönen krooppinen. Kato, täällä on, täällä on venealainen kaupunki. Kaupungista piivasta. No, niin, niin ja siis tämmönen laiva. Mennään... Ai laiva? Missä siis te oot? Täällä. Laivahylky, laiturista eteenpäin. Kemaa eri puolelle. Mä tiedän riittääks happi tonne asti. Pitäis olla varmaan niitä potioneita. Oi, tuolla on kyllä luuttia. Muuten semmonen varoituksen sana, päästä. Että tätä ilmeisesti pystyt kiipeämään tätä rallion seinämää, että varokaa mihin hyppää. No, siinä on hiekkaranta. Ootte siis tiellä, okei. Okay. Täällä uiks. Tossa on siis, mä näen luuttiboksin, mutta mä en tiedä pystyykö tää noin syvälle sukeltaan. No, mulla on tota, mulla on se water breathing mask, niin mä pystyn kattomaan mitä se. Joo. Mä kokeilen. Joo, katsopas, se ei ihan täysillä, ei ihan täysillä, tota... Jaa, kiva. Puoli vaiheessa käy nyt takaisin. Mä teen nyt semmosen. Joo, ei ihan riitä. Oh no. Takaisin. No, täällä on vähän enemmän. Olisiko vielä jotain? Tuo skorpioni näyttää vähän kärsivältä, kun on tässä uudessa. Joo. Eiköhän se pärjää. Täällä oli pienemmässäkin veneessä oli arkku kyllä, että... Joo, eiku. 7 joo, kultaa ja pussillinen rahoja. Niin, tai onks se joku semmonen jonkinnäköinen, meneeköhän tää, jos menee tuolla... Tuolta pinnalta jotenkin tuonne alas, niin siinä ei tarvii välttämättä. Tästä jotain se airpocketta ja sekin on mahdollista. Mä löysin tästä tommosen flotsamit, siitä sai niinku supply materials. Tosin me saatetaan mennä sinne myöskin, että kattoo nyt, että kuinka syvälle tää dunkku menee. Jep. Et niinku, eiköhän jatketa. Oot sä muuten käynyt täällä ennen? Minä? Niin. Eh? No se on hyvä. Tässä on kun pari vuoteen tullut siis paljon päivityksiä. Just se, kun missä te ootte? Me ollaan polkua ylöspäin. Täällä on tää puhuvia kiviä. Tai joku Dagoni haluaa, että me herätetään se. Jep. Tai Cthulhu. Joo. Sunken City. Olisikohan toi putsle, mitä mieltä oot, Sini? Vasen, oikee, ylös. Ylös, alas, ylös, alas, ylös. Okei. Okay. Joo, kyllä se varmaan on. Niitä on tässäkin. Alas, ylös. Kai alas. Se selviää sillä, että mä menen sinne edeltä ja katon mitä tapahtuu. Täällä on porukkaa, niinku pomoja ja muuta. Nää, onks nää... Ystävällismielisiä. Ei. Kultist of Dagon. Aina voi toivoa. Butcher above. Ajumis. No mä annan teidän hoitaa. Oi nyt se vähän... Skorpioni level appas. Katos. Tää saattaa olla hyvännäköinen Sini sun päällä tää. Okei, ihan oikee. Joo. Pärjää vähän eri tavalla toi Stygian set, kaulus sopii kans siihen. Vaikka hartiaviitta, mikä sulla on. Mulla on liian utelia tätä, me kumminkin tehdään. Niin, turha meitä on varoittu. Tää on ihan normi meininki taas. Me kuullaan ääniä päässä, me totellaan niitä. Hei, tuolla on joitain tyyppejä. Ota. Dagoni. Mennään siihen mukaan. Niin joo. Eiks teilläkin on nää emotet? Oi, ei, metin liian lähellä.
Wow, hupsis. Hupsis. Oho. Oh no. Se oli ihan kunnossa se... Skorppari. Pitäisikö mie laittaa johonkin tänne ne petrolit? Joo. Niin sini meni. Joo, mä oon tulossa takas. Se puhuu jostain sen isästä, elikkä... Se on Dagoni. Mm-hmm. Täällä on taas kultisti. En pääse pippeen, kun sä et istuu siihen. Jaguar-trofee. Tossa on niinku joku potskia. Tämähän on tietenkin petrolin paikka. On sanomattakin selvä. Tai sitten tosta pitää... Näettekö tekin ton veneen ja sitten ton... Joo. ...haikan tuolla. Onks tää uimahypyn aika? Joo, eikö se niin sanoa? On! Noniin. Katsotaan me. Ei! Sä tulit eteen! Sori! Mun uimahyppy. Okei, okay, eli... Seuraa mukana. Wow! Cannot climb this. Okei, siellä alhaalla on tommonen temppelin ovi. Upea entrance. Joo, wow. Sukelletaan sinne. Täällä on jotain ankerioita. Katoppas, mitä se sanoo toi. Ei kun mitä noja. Mä yritän temppelin entranceen. Joo, pistän ton maskin kyllä takas päälle. Ja pitkä sukellus, toivottavasti täällä on happea. Hehe, neljäsosa jäljellä. On täällä happea. Okei, okay, mä tuun kohta. Hei, tässäkin olisi luuttia vaikka kuinka paljon. Me voidaan ottaa ne paluumatkalla, täällä on porukka. Onkohan ne on ystävällisiä? Varmaan yhtä ystävällisiä kuin ne edellisetkin. Niin. Noniin, Eeri on vielä hengissä. Hyvä. Joo, se on itse asiassa level 2:lla nyt. Yes. Se on käytännössä vaan tankki, se tankkaa niinku osumaa eikä tee mitään muuta, kun vetää noitten huomio. Tänhän voi siis tän followerin lähettää niinku johonkin metonne. Those who fled west are their kin, but these people who called to my father chose a different path. Aha. Selvä, selvä. Jolo. Pomo. Captain Below. Tästä puhuttiin siinä. Oi! Meat strips. Lotus Burner Guardian torso. Okei, nice. Nice. Se oli semmonen, joo. Okei. Okay. Täällähän on näitä muitakin. Eli vasemmalle siinä on se toinen temppeli. Ja tuolla syvemmälläkin on lisää. Siis täällä on vaikka kuinka monta tää näitä. Tää on kaupunki. Joo, toivottavasti niinku löytyy lisää noita ilmataskuja ja myöskin niinku ehkä sukelusmaski jossain vaiheessa. Kumpaan suuntaan te menitte? Vasemmalla. Mä menin vaan tota... Eli vasemmalle. Okei, okay. Okay, mä menin vasemmalle viereiseen temppeliin. Okei, eli olisiko se toi? Täällä on joku nakumies.
se puhuu siis, toi puhuu tota noitten syväläisten synnystä. Joo. Pistä vaikka toisen hetken, pystys me laittamaan. Eikö nyt ei pysty laittamaan vai? Ei. Selvä. No, eiköhän me toi nyt saada alas. Dagonin valittu voisin... tai vastaava. Mä voin antaa teidän tapella ja pistää hiilikruolia. Takas tarvitte hiilasta. Mikä sen nimi on? En kysynyt. Ei sillä mitään on mitään. Mä en näe mitään helppoa ja sillä edes. Niin nyt on. Näkyy. Ui. Se lyö aika lujaa sitten. Pitää nyt. Mä voin kyllä hiilata teitä. Ui! Mene skorpioni. Kauhee käsitti sitä vaan. Ei mitään vastaa. Rahaa. Ja mihin suuntaan sä? Katsotaas, mihin me voitais mennä. Seuraavaa vaan. Tuolla alempana ainakin on lisää. Ja... No mennään alempaa. Alas. Joo. Joo, mennään tästä vaikka sulle. Onks Rami mukana? Joo, mä oon sun takana. Oletteko lukeneet Lovecraftin temppeli? Nimisen tarina. En. No ihan sata varmaa. Mahdollisesti. Oh no, happy loppu. Yes. Onko Sini lukenut Lovecraftia muuten? Kuka paljon? Aha. Tää näyttää mielenkiintoiselta. Oho. Tääkö pitäis nostaa jotenkin sen? Ai, se kato. Mä koskin. Hyvä. Okei. Tää saattaa olla mielenkiintoinen. Haluatteko, että mä... Joo, pullaan vaan. Mä hiilaan teitä vai... No en mä tiedä, mä... Ha, se menee kiinni. Ai ku kiva. Mä voisin buffata itteni ihan vaan huivuoksi. Että tota... Mä otan vaikka ton... Vähän lisää armoria. Antipomokirveen... käyttö. Kuulostaa hyvältä. Yes. Pareli. Ready? Yes. Kumman kimppuun sä hyökkäät ensimmäisenä, Sili? Keskimmäisellä on jousi sitten, laidoilla olevilla tyypeillä on lähitaisteluaseet. Ota jokainen yksi, mä otan ton oikean puolimmaisen. Mä otan vasemman puoleen sen. Okei, okay, yes. Mä otan keskimmäisen. Yes. Lähtee. Okei, mä otin osumaan. Hiilaan. Mä saan hiilin pois. Tossa on varmaan sit toi yksi iso vielä. Joo. Mikähän toi nyt sitten on? Lisää pandakeet. No mennään. Kattoo. Tässä on varmaan jotain myrkkyä, eikö niin? Joo, pois nyt. 2 pointsia joka sekunti. Hei, senhän voi ampua tänne. Moikka! Mitä kuuluu? Tää on niinku kunnon syvälä. Sä pullaat, joo, se on syvälä. Okei, se on paha hengitys. Hyhy. Oi, se kaatoi. Swipeaa. Kaataa. Iso poika.
Ei oikein pääse liikkumaan kuin Eeri on sen tiellä. Tässä on hei hiiring. Tässä on tota hiiring paikka tässä. Sillä on taksitermit panther. Sen voi inventaariossa. Mä en kyllä käsitä. Tästä oppii sen pahan hajuisen hengityksen. Mist? Aa. Dagon's breath. Mä menin oikein. Joo, oikeelle. Joo, hei toi lähellä toi oikee. Mennään tonne äkkiä. Suoraan oikeelle. Mikä on, niin, se on vähän syvemmälle. Oh. Eiks tossa, sinne, okei. Okay. Ai sinne tuo. Ui hahmo, ui. Oh no. Älä käy nyt kuolko. Se voi olla kyllä, että tässä käy niin. Nyt alkaa mennä heltiä, voi. No. Ah, just pääsin. Muista, että jos sulla menee happi, niin sä voit vaan veren alla juoda lisää vettä. Joo, mulla jäi niinku parikymmentä pinnaa. Mä tykin tässä tonne. Onko valmista? Pelottavia ääni. Kyllä. Jaa, aika mukava näköinen. Pomo. Syväläinen. Vähän jää jumiin tässä ympäristössä. Ja tuon skorpioniin jää jumi. Oh, nyt se lakaa näin kyllä mukavasti. Koitan ottaa tuon pää. Älä sitä skorpionia. Me ollaan edelleen teoriassa veden alla, että jos tässä voi täyttää vesileili. Mut me ollaan meren alla. Okei. Olette täysin oikeassa. Spice soup. Mä otin puolet siitä keitoista. Joo, okei. Okay. Koska miksi en haluaisi syödä keittoa, jonka olen löytänyt täältä? No mä sain siltä siis putrytmiittiä ihan helvetistä. Joo, sitä tulee. Ja sitten vielä human fleshiäkin jostain syystä. Ehkä se oli just syönyt. Haluatko sä tän toisenkin Scales of Dagoni? Mä voin ottaa jo kantoon. Tien dictionaryä. Hyvä. Suoraan tossa edessä. Pari paikkaa tossa jo. Voidaan mennä vaikka suoraan eteen. Oli pari paikkaa, mitä me ei katsottu. Tossa vasemmallakin taisi olla toi yksi. Eikö katsis, missä tuolla vasemmalla? Mihin suuntaan te menitte? Suoraan eteenpäin. Joo. Jos me käydä tuolla vasemmalla eka. Mitä mieltä? Loppuu happi. No, pahus. Täällä ei ollut happi. Vasemmalle, sini. Oh no. Ha? Vasemmalle? Nyt loppuu happi. Oh no. Ehkä mun pitäisi tehdä semmonen scouting-sessio, niin kuin mä niin kuin te menette uimaan. Mä hukuin. Pinnalle. Täällä on joku tunneli alaspäin. Voi paska. Dungeonissa voi respata. Älä kuole nyt. Tulen suoraan ylhäältä siihen, mielestäni siihen, missä mä kuolin. Siinä oli tunneli alaspäin. Joo. Olin paikassa, missä kuolin. Tuu vastaan. Yes. We here. Se meni yllättävänkin. Tossa on heti poma. Vittu. Tässä. Olen jumissa. En enää. Ei muuten, ne kaistii mitään telliä tuossa se hyökkäyksessä. Oi. Joo, sitä voi ottaa tässä varmaan skeilin taas. Oi, täällä on aika mukavan näköinen paikka täällä alhaalla kyllä. Parempi olla happeekin sitten. On täällä, joo. Joo, eli se missä me, eli vasemmalle siitä, niin
Se on, siinä on vähän uintia, mutta mä veikkaan, että varmaan kestätte. Okei, vasemmalle. Taas vastaan, niin... Ikävää törmätä omaa... Eli nyt ollaan hajonneen temppelin luona. Niin, mihin siitä? Alas. Joo, täältä vaan mennään. Okei. Okay. Kivasti värjätty valolla nää... Nää tosiaan paikat, mihin... ...muissukellella. Nää matkat on vedetty kyllä aika tiukille. Holy shit! Great creatures were captured, their lifeblood spilled. Mitä helvetti? Mitä helvetti? Se on palas. Tai joku vastaava. Joo, noin, joo, ne syö sitä, että on joku marottaa. Ihan niinku sain Dishonoredissa. Joo. Tää, joo, tuolla on tommonen portaat tuolla oikealla, sulla on mennä matoja paljon. Let's go! Mä otan matoja. Ei ne varmaan oo hirveen vaarallisia ne madot. Ah, on ne! Niin on vaikee osua vaan niihin matoihin. Mä jumituin. Jumituin. Ai saakeli, kun sinne ei mitään niinku... latausliikettä tuossa hyökkäyksessä, se vaan tekee se. Oi, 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 oi. Vedän Pandake. Ouch. Mä bleedaan. Pandake kans. Mä ammun sua healing nuolella muuten. Ammu, minä myös siniä. Nosta en mä tarvi helaa. En mä tarvi helaa. Katsokaa tätä, kun tää vedette tätä jousipyssyä, niin tää ihan kun saat niinku veden. Joo. Niin siis mä sanoin, että me ollaan vedessä, siis koita täyttää sun vesileili. Onnistuu. Noni. Hei. Nice. Me ollaan täällä Sunken Cityssä tällä hetkellä, tohtori. Okei. Alright. Se on niinku, siitä pääsee... Sitä kadonneen kaupungin rannassa on vene, millä pääsee tänne tämmöselle pienelle saarelle, jonka alla on syväläisten merenalainen kaupunki. Jos viitti tehdä meille noita... potioneja, millä voi hengittää pinnan alla, niin jees. Vai mikä se oli? Joo, pystynkö mä tekemään niin. Joo, ne on hyviä. Onks sä tohtori käynyt täällä ennen? En oo. Sä oot muuten tosi hiljalla. Sä oot tosi hiljaisella. Mä oon pistänyt ihan täysille kanssut. Aa, onks nää vankeja? Joo. Orjia ilmeisesti. Aa. Eikö me voida vapauttaa? Jaa, ootteks te kauankin täällä pelannut? Ollaan me kuudesta lähti. Aa, okei. Okay. Miten mä en oo huomannu? En mä tiedä, mä pistin sulle viestiä. Jaa. Meidän täytyy varmaan tää avata flyppi jostain muualta. Joo. Tässä on käytävät. Mennäänkö eri suuntiin vai samaan suuntaan? Samaan suuntaan! Voidaan me koettaa eri suuntiinkin mennä. Voi ei. Nää varmaan kiertää samaan vai. Oho, nyt joku... Tipuinko serverit tai jotain? Nyt. Nyt serverit taitaa pätkiä. Pätkii joo. Joo, se kuoli. Okei, okay, joo, mä sen vain jumit tossa paikalla. Lemurian Language Dictionary. Mulla on yksi ylimääräinen, jos on Cold Bar ja Weapon Repair Kit. Joo. Joo, mä Lemurian Language opin tossa.
Siinä haisee paska, ei kannata mennä siihen. Aha, täällä on toinen. Kaksi itseasiassa. Joo, mä katoin tossa tota... Okei. Okay. Jos sä oot ton vasemmalla puolella, niin mä otan tuon yhdessä. Ota sä sen, mä otan tän. Haluaako tohtori mukaan tosiaan mättään Cthulhua? Jaa. No, niin. Olis se kyllä. Mihin sä oot? Tutu vaan tänne päin, tohtori. Okei. Okay. Okei, okay, ne huomas. Ai, mä lagaan, okei. Okay. Käärmeitä. Käärmeitä? Tai matoja. Mitäs noita muuten sai? Jaa, se Valerius on siinä. No niin, no niin. Möröt ei spawnannu. Möröt ei spawnannu, joo. Mennäänkö eteenpäin? Tyr on ainakin menossa. Ai se jatkuu tolla jo. Joo. Ei voi avata. Voi paska. Täällä on mitään. Meidän luona on ovi eteenpäin. Tää hauskaa. Täällä jatkuu eteenpäin. Äkkiä! Flippen vast smashed. Ihan joku smashannu muuten kattoo. Joo, joku on smashannu. Ai tässä joku. Press E. Eli jaa, tässä on toi vaan toi. Interact. Ton voi luutata ton. Tiedon tosta lyhdystä. Oi oi, glowing stick. Niin, nyt sai siitä tiedon. Jaha. Ollaanko nyt final bossin äärellä? Joo, tosta täytyis päästä alas suunnilleen ehjänä. Been overcome, no more will I be caged. Tää on niinku Dark Souls, ja nyt tää on Dark Souls. Otetaan vahinkoa kyllä. Nimittäin Foldamagi on se Dark Soulsin niinku... Se on se ultimate bossi. Pistetään se muuten. Katos. Huistaa, kuka niin? Mitä? Oi. Katot tonne eteenpäin. Aa. Joo. Eihän me tuota päätä vasta jouduta tappaa. Ouch. Nikat nyrjähtää. Kato, mä en miettinyt yhtään. Noni! Kyllä se Sini missasi jotain nyt. Ja. Mikäs meillä on suunnitelma? Ota tohtori. Kolme tommosta perusäijää, kaksi isompaa, sit siellä on joku tota summoneri tai priisti. Niin, toi tuossa keskellä. Mä sanoisin, että ensiksi noi trallit hengiltä, sitten summoneri keskellä, ja sitten niinku dyykataan noi kaksi isoa tyyppiä, koska ne ottaa dakkaa. Vai jaetaanko kohteet ja... Niin, jos me nyt yhden kimppuun hyökätään, niin tuleeko noi kaikki meidän päälle? Todennäköisesti. Paitsi ehkä toi priisti, en tiedä. Se priisti saattaa olla vähän... vaarallinen, että se pitäisi niinku... No, jos nyt noin kolme ainakin tuossa saadaan nopeasti kaikki, joo. Niin ei varmaan väärin muutaman lyönnin. Sit käydään kahden... Tai no, voidaan mitenkin koittaa houkutella yksi noista, katsotaan mitä se tekee. Sopiiko jos mä ammun toi? Joo. Kato! Onnistuko pullaaminen? Joo.
Okei, ne ei ole hirveen voimakkaita. Niin jo, tuolla on joku priisti tuolla ihan... ihan kaukanakin. Mut tää lähin tyyppi nyt. Otetaan tän tästä näin. Kokeillaan. Tää on bossi, et sit on vähän... Iridescent Scale, Taiku Treasure. Okei. Scales of Dagon. Otetaan toi messi. Jos sillä on. Ei mitään. Sitten noin kaksi kaveria. Saadaankohan me pullattu, jos menee tota... jos menee vaikka tänne ja ottaa ton yhden. Voisin koittaa. Voidaan kokeilla jo. Okay. Kyllä. Kyllä. Siisaamallahan nää pelit mennään läpi muutenkin. Että... varo, nyt tulee toinen. Tulee toinen. Okei. Okay. Mä voittan tän toisen. Joo, Tyrine on tolleen inhoja just, että... ja sit ei hirveesti anna varoa tosta noin. Erikoishyökkäyksestä. Okei. Okay. Speed slap tuli. Arjettekö? Joo. Yksi maissa. Tulee Yrjö tai joku. Ei ai tullutkaan. Age Weekends continue. Tääkö oli hyvä asento on kyllä. Mä otan noita Scales of Dagoneita. Ota vaan, kyllä, tästä pitää kyllä ottaa kuvaa. Mikä joku siihen viereen? Mikä joku siihen... oota, joku hetkinen, onks tässä... tässä ei vality kameraa tässä... first personissa. Tää on tosta. No niin, siinä oli muuta. Ai. Toi Dagonin pappi, voisko? Houkutellaanko tänne vai... saattaa ruveta tekemään jotain ikäviä noita juttuja. Onko Flippen pelissä? Ja Flippen poseera. Aa, niin joo, totta. Mä en nähnyt sua ruumiin takaa. Joo, oli vähän omat hauskat jutut. Joo. Mikäs taktiikka? Pitääkö se pullata taas vai? No, se on vaan yksi, mutta se saattaa ruveta heittelemään jotain loitsuja. En tiedä, onko täällä sivulla jotain semmoista suuntaa, mitä rupeaa tulemaan sitten? Paljon mahdollista. Se on varmaan kiinni ennen kuin me tapetaan se. Joo. Alright. No tota... joo. Mikä ettei. Yhteislaukaus. Yes. Tultaan.
Se on vähän kova poika. Paitsi se stackeröi niinku muutkin. Just näin. Toi hyökkäys, mikä mulla on toi. Toni on OP, kun se kaataa ne kaikki. No, siinä ei. Niin just sitä. Ei pääse. Sinne ei pääse edes lähellä. Okei, no sitten me uidaan ylös pääsee täältä normaalisti. Tosta pääsee tota noin. Miten noin portaalit? Tästä pääsee ehkä aavikolle, joo. Ja tästä pääsee jonkin metsään. Toi näyttää tolta... No, kokeillaanko? Tää on viidakko. Haluatko mennä viidakolle vai aavikolle? Viidakko voisi olla ihan parempi. Katsotaan, mihin tää vie sitten. Uimahypyllä. Ei kun se on tässä. Okei. Okay. Tässä on jo... Uis! Hitto, se tuli puskista. Okei, okay, eli me ollaan täällä kaupungin luona.